Terve kaikille. Morjes. Mä oon Teemu Kohonen, toimin Rockwoolilla teknisenä päällikkönä. Tosiaan tervetuloa mukaan tähän Rockpanelin ja Stoon yhteistyössä järjestämään webinaariin. Aiheena meillä on tänään turvalliset ja kestävät julkisivut suunnittelusta toteutukseen. Jos mennään suoraan asiaan, niin ole hyvä Miika, lähdetkö käymään sun esitystä tästä sitten ensiksi läpi? Kiitos. Jes, kiitos Teemu. Eli moikka vaan kaikille. Mun nimi on Kujon Miika. Mä toimin Stoolla julkisivujärjestelmien tuotepäällikkönä ja teknisessä neuvonnassa. Ja tänään meidän esityksen aiheena on Stoo Ventec julkisivujärjestelmä ja sen eri muotoilumahdollisuudet, värit ja toiminnallisuus. Eli Stoo Ventec on tuulettuva julkisivujärjestelmä ja tuulettuvissa julkisivuissahan eristeen ja pintamateriaalin väliin jää aina tuuletusrako, jonka ansiosta se rakenne pysyy kuivana ja on sitä kautta myöskin kosteusteknisesti toimiva ja turvallinen. Me puhutaan itsestämme kokonaistoimittajana, eli me toimitetaan se koko järjestelmä aina siitä ensimmäisestä ruuvista siihen viimeiseen pintamateriaaliin asti, jolloin urakoitsija saa kaikki siihen järjestelmään kuuluvat komponentit helposti yhdestä paikkaa. Ja myöskin tätä kautta sen järjestelmän ja komponenttien yhteensopivuus on sitten testattu ja varmistettu. Stoo Ventec on markkinoiden monipuolisin julkisivujärjestelmä niin uudis- kuin korjauskohteisiin. Meiltä löytyy laaja valikoima eri pintamateriaaleja, jota pystyy käytännössä saumattomasti yhdistämään toisiinsa. Ja kun tämä eri materiaalien yhteensovittaminen ja detskut on mietitty valmiiksi, niin kohteisiin ei jää ikäviä rajapintoja tai vastuukysymyksiä. Tämä helpottaa niin arkkitehtien, rakennesuunnittelijoiden kuin sitten myöskin urakoitsijoiden työtä. Ja Suomessa levyrappaus on meillä ylivoimaisesti suosituin pintavaihtoehto, mutta tämän lisäksi meillä löytyy erilaisia tiili- ja kivilaattoja, sitten myöskin julkisivuun ripustettavia esimerkiksi lasipaneelijärjestelmä ja julkisivuihin integroitavia aurinkopaneeleita. Ja tämän meidän valikoiman lisäksi meidän järjestelmään pystytään yhdistelemään erilaisia pintamateriaaleja, esimerkiksi Rockpanelin julkisivulevyjä tai sitten esimerkiksi erilaisia metallikasetteja. Ja levyrappauksella pystytään toteuttamaan saumaton pintaa niin uudis- kuin korjauskohteissa. Ja lähtökohtaisesti meidän järjestelmässä ei tarvita erikseen liikuntasaumoja, vaan ainoastaan rakenteelliset saumat tulee huomioida. Et yhtenäisillä alueilla meidän järjestelmällä pystytään tekemään jopa 35 × 35 metriä. Ja esimerkiksi tämän kaltaisia, mitä tässä kuvassa näkyy, niin muotoja pystytään toteuttamaan myös esimerkiksi Suomen elementtirakentamisessa. Et tässä kohteessa taustalla on ihan normaali betonirunko, jonka päälle on sitten tehty erikseen teräsranka tuon kohteen muotojen mukaan. Ja tätä samaa ajatusta pystytään hyödyntämään esimerkiksi korjauskohteissa, että tässä Tampereella sijaitsevassa kohteessa peittävässä julkisivukorjauksessa onnistuttiin säilyttää tuo julkisivujen alkuperäinen betonielementti ja tämmöinen kulmikas ja kolmiulotteinen muoto meidän Stoo Ventro Y-rankajärjestelmää hyödyntää. Ja levyrappauksella on myös mahdollista toteuttaa kaarevia pintoja, eli tämä meidän Stoo Carrier Aero julkisivulevy on mahdollista taivuttaa työmaalla 8 metrin säteelle, ja jos se säde on tätä pienempi, niin meiltä saa valmiiksi uritettua levyä tehtaalta, tai sitten se on myös mahdollista urittaa työmaalla meidän ohjeistuksen mukaan. Ja kun puhutaan kaarevista pinnoista, niin meidän järjestelmillä on myös mahdollista toteuttaa kaarevia tiilipintoja meidän kevyttiililaatalla, mikä on itsessään pikkusen joustava, jolloin se taipuu erilaisiin kaareviin muotoihin. Ja tiililaattoja käytettäessä meillä ei ole minkäännäköisiä rajoituksia ladonnan tai saumajan suhteen, sillä meidän järjestelmässä kaikki tiilet asennetaan käsin työmaalla. Niin näin myöskin me saadaan säilytettyä tämä tiilimuurauksen luonnollinen elävyys, kun jokainen laatta ei ole esimerkiksi ihan täysin suorassa.
Ja sitten kun yhdistetään nämä kaarevat pinnat ja erilaiset ladonnat, niin saadaan aikaa hyvinkin arkkitehtonisesti vaikuttavia tiilirakenteita. Ja tuossa ensimmäisessä slaidissa puhuin noista eri materiaalien yhdistämisestä, niin tässä korjauskohteessa meidän samaan järjestelmään on yhdistetty 4 eri pintamateriaalia. Eli tämmöistä tiililaatta sandwich betoni elementtijulkisivua jäljiteltiin tiililaatalla ja rappauksella. Sitten tuo vanha elementtijako saatiin säilytettyä valesaumoilla. Ja ikkunapeileissä oli aikaisemmin tämmöistä uritettua betonia, niin sitä jäljiteltiin tämmöisellä kampakuvioisella pinnotteella. Ja sitten sisäänkäyntien yläpuolelle asennettiin meidän lasipaneelijärjestelmää. Sitten meiltä löytyy rappaukseen erittäin laaja värivalikoima. Meidän Stocolor System värijärjestelmä on kehitetty erityisesti justiin julkisivuihin. Siitä löytyy 1000 sävyä ja tämmöisten voimakkaiden, intensiivisten, kirkkaiden sävyjen lisäksi meiltä löytyy siitä esimerkiksi nyt suosittui erilaisia taitettuja valkoisen, harmaan ja mustan sävyjä. Ja myöskin noissa tummissävyissä niin meiltä löytyy erilaiset ratkaisut, millä ne saadaan pysyä sitten nämä sävyt muuttumattomina ja haalistumattomina. Ja tässä kohteessa on onnistuneesti yhdistelty mustaa levyrappausta ja sitten metallijulkisivua. Ja näiden molempien julkisivumateriaalien alla on meidän Stoventro X rankajärjestelmä, mutta se pintamateriaali vaihtuu sitten arkkitehdin suunnitelmien mukaan. Ja erikoisuutena meiltä löytyy rappauspinnoille myös metallihohtoviimeistelymaalilla. Ja tätä metallihohtomaalia voidaan käyttää myös suoraan esimerkiksi betonipinnoilla ja se on myöskin saatavilla lasyyrimaalina. Sitten kolmiulotteisia julkisivuja meillä on mahdollista toteuttaa meidän Sto-dekopaneeleilla. Ja nämä paneelit työstetään meidän tehtaalla CNC-koneella tarkasti arkkitehtien kuvien ja sitten mittojen mukaan. Ja näitä koristeita pystytään hyödyntämään myös korjauskohteissa, eli erilaiset julkisivukoristeet, ikkunalistat, ornamentit voidaan tehdä tarkasti arkkitehdin tai sitten konservaattorin mittojen mukaan. Ja toiminnallisista julkisivuista meiltä saa meidän itsestään puhistuvan Sto Lotusan pinnotteen lisäksi myös julkisivuun integroitavan aurinkopaneelijärjestelmän. Ja se on mahdollista toteuttaa esimerkiksi samaan tasoon levyrappauksen kanssa. Ja meidän aurinkopaneelit ei tarvitse erillistä julkisivua taakseen, vaan että ne toimii itsessään viimeisen pintana ja julkisivumateriaalina. Ja Suomessahan meillä on pitkä kokemus jo aurinkopaneelijärjestelmistä, eli meillä on Suomessa ensimmäinen kohde toteutettu Turussa jo vuonna 2016. Ja sitten viimeiseksi luonnon monimuotoisuutta tukemaan meiltä löytyy erilaisia julkisivuun integroitavia ja sitten jälkiasennettavia tämmöisiä lintujen pesintälaatikoita eri lintujen lajeille. Ja sitten löytyy myöskin ratkaisuja rappauspintojen sekä betonipintojen viherseiniin. Ja esimerkiksi tässä vasemmalla justiin näkyvässä korjauskohteessa 3. linjalla on käytetty onnistuneesti meidän Stoventro X rankajärjestelmää ja Rockpaneelin julkisivulevyjä, mistä Teemu omassa esityksessään näyttää muutaman kuvan lisää. Niin tänne kohteeseen myöskin erikoisuutena on justiin näitä tervapääskyille suunniteltuja pesintälaatikoita. Ja lisätietoa meidän ratkaisuista saa meidän nettisivuilta, eli osiosta ratkaisut saa lisää tietoa järjestelmistä ja sitten materiaalia suunnittelun tueksi löytyy täältä ladattavat materiaalit välilehdeltä. Eli sieltä löytyy sitten erilaiset järjestelmäesitteet, sieltä löytyy mallityöselostuspohjat, sieltä löytyy huolto-ohjeet, sieltä löytyy detallit PDF DVG-muodossa, sitten löytyy erilaiset sertifikaatit ja
esimerkiksi palohyväksynnät ja myöskin ympäristöselosteet. Sitten löytyy meidän nämä värijärjestelmät paperi- ja sitten digitaalimuodossa, ja sitten löytyy myöskin suunnittelun tueksi esimerkiksi löytyy nuo BIM-objektit. Eli sitten lyhyesti vielä yhteenvetona, meiltä löytyy markkinoiden monipuolisin julkisivujärjestelmä, joka tarjoaa lähes rajattomat suunnittelumahdollisuudet. Ja jos teillä on joku visio ja te ette ole ihan varmoja, miten se pystyisi toteuttaa, niin olkaa ihmeessä yhteydessä, että voi hyvinkin olla, että meillä on siihen olemassa jo joku valmis ratkaisu. Mä tässä vaiheessa kiitän paljon teidän ajasta ja seuraavaksi päästään sitten Teemun ääneen, niin ole hyvä Teemu. Joo, kiitos Miika. Lähdetään sitten seuraavaksi käymään läpi tätä Rockpanelin osiota. Eli Rockpanel on tosiaan Rockwool-konserniin kuuluva brändi, joka valmistaa julkisivulevyjä. Me ollaan tämä otettu Suomeen sitten tuossa pari vuotta sitten, mutta itse Rockpanel on saanut alkunsa jo tuolla vuonna 1988, eli sen verran käyttökokemusta löytyy. Toimintaa on 15 Euroopan eri maassa. Lähivuosina ollaan sitten laajennuttu Norjaan, Ruotsiin ja nyt sitten lopulta myös Suomeen. Tehdas ja pääkonttori sijaitsee tuolla Hollannissa, ja tässä on vähän kuvia sieltä kohteesta, eli tuossa ylempi oikea kuva, siinä on tehtaan niin sanottu vanha osio. Siinä on sitten Rockpanel-levyt taivutettu kaarelle tuohon julkisivuun, ja sitten alemmissa kuvissa on meidän vastikään avattu uusi pinnoituslinja, ja siellä sitten näitä Rockpanel-levyjä on perforoitu sekä lisäksi kuvioitu, ja niillä on saatu sitten julkisivu kertomaan tällaisen tarinan tästä Rockpanel-levyjen kierrätyskelpoisuudesta. Eli levyt valmistetaan luonnonkivestä basaltista. Me sulatetaan sitä kovassa lämpötilassa ja sitten puristetaan Rockpanel-levyiksi. Tuloksena on tällainen hyvin poikkeuksellisen kevyt tuote, eli tuo 8 millin levy painaa reilu 9 kiloa neliölle. Se on karkeasti ottaen puolet kevyempi kuin tämmöiset perinteiset kiviainespohjaiset julkisivulevyt. Tuotteilla ja kiinnityksillä on ETA-hyväksyntä ja sitten vähintään 50 vuoden tekninen käyttöikä. Tuote on kierrätyskelpoinen, eli voidaan suljetussa kierrossa kierrättää, ja nämä keskimääräisesti sisältää tuollaisen 35% kierrätysraaka-aineita. Tämä kierrätys toimii meillä sitten tällaisen nimellä kuin Rockcycle, eli kyseessä on tosiaan suljettuun materiaalikiertoon perustuva järjestelmä, ja me voidaan ottaa sitten vastaan kivivillaeristeitä, Rockpanel-julkisivulevyjä ja sitten lisäksi näitä Rockfon akustiikkatuotteita, eli tämä Rockfon oli myös yksi Rockwool-konsernin kuuluva brändi, joka saattaakin olla ennestään tuttu. Uudiskohteiden osalta voidaan ottaa sieltä hukkapalaa ja ylijäämää ja sitten näistä purku- ja korjauskohteista vanhoja tuotteita. Ja käytännössä toimii niin, että me palautetaan ne meidän tuotantoon, me sulatetaan ne siellä ja ne käytetään sitten osana uusien kivivillapohjaisten Rockwool-konsernin tuotteiden valmistuksessa. Ja me ollaan ainoa valmistaja Pohjoismaissa, joka sitten tarjoaa tällaista niin kuin suljettuun materiaalikiertoon perustuvaa kierrätysmahdollisuutta kivivillaeristeille ja sitten näille julkisivulevyille. Ja Rockpanel on ainutlaatuinen julkisivulevy, että siellä on useita ominaisuuksia, eli tuotteessa niin sanotusti yhdistyy kiven kestävyys, mutta sitten samalla puun työstettävyys. Eli se on hyvin helposti sahattava, sitä pystytään muotoilemaan eri tavalla. Meillä on laaja valikoima erilaisia sävy- ja pintavaihtoehtoja, syvennetään niihin vähän tarkemmin tuossa myöhemmin, mutta levyjä voi taivuttaa tiukalle säteelle, sitten voidaan perforoida, eli tehdä tällaisia reiityksiä, ja voidaan sitten myös kuvioida, eli tehdään CNC:llä tuollaista 2 milliä syvää uraa, tai sitten kuviointia siihen levyn pintaan. Parit sanat levyjen paloluokista ja kiinnitysvaihtoehdoista. Eli meiltä löytyy tosiaan tämä 8 milliä paksu Rockpanel A2-levy. Siinä on sitten nimensä mukaisesti paloluokka A2S1D0. Ja sitten meillä löytyy myös tämmöinen meidän niin kuin peruslevy, pinnoittamaton levy. Eli se on 10 milliä paksu
nimeltään Rock Panel Durable, se levyn luokka. Ja siinä on sitten paloluokka B S2D0. Eli se on ainut B-paloluokan tuote. Kaikki muut meillä on sitten noita A2. Ja kiinnitysvaihtoehdot ja rangat on sellaisia, mihin markkinassa ollaan ennenkin totuttu. Eli levyt voidaan kiinnittää puurankaan, teräsrankaan tai sitten alumiinirankaan. Kiinnikkeenä voi käyttää sitten ruuvia tai niittiä. Ja puurankaan meillä on käytössä sitten myös yhtenä vaihtoehtona tämmöinen naulakiinnitys. Mutta semmoinen huomioitava juttu näissä meidän kiinnikkeissä on se, että näissä ei ole mitään niin kuin tiivisteitä. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että se kiinnike ei nouse sieltä levyn pinnasta ulos yhtä paljon kuin jos vertaa sitten tällaiseen niin kuin kiinnikkeeseen, missä on se tiiviste. Eli tämä on niin kuin huomaamattomampi tämä Rock Panel-kiinnike siinä julkisivussa. Ja tietysti kaikki kiinnikkeet toimitaan sitten luonnollisesti sen levyn pinnan sävyyn yhteen sopivina. Tuote on hyvin elämätön, eli se mahdollistaa tällaiset 5 millin saumat, jotka jätetään sitten levyjen väleihin, hyvin kapeat saumat. Ja se julkisivunhan voi toteuttaa sitten niin kuin avosaumasena julkisivuna, tai sitten siellä voi käyttää saumalistoja. Levyn kannalta kumpikin tapa on ihan ok, että se on sitten sen rakennuksen suunnittelijan määrityksen mukaan, että kumpaa tapaa siellä kohteessa halutaan käyttää. Jos käytetään näitä listoja, niin me voidaan toimittaa niitä sitten erilaisissa RAL-sävyissä. Ja kun levyjä sahataan, niin se sahattu levyn reuna ei tarvitse minkäänlaista reunamaalia tai suoja-ainetta, eli se on ihan täysin säänkestävä. Ja se on aluksi semmoinen niin kuin kellertävän sävyinen, mutta noin 6 viikkoa menee, niin se ikääntyy sitten hiljalleen semmoiseksi niin kuin tummanruskean sävyiseksi. Ja sama koskee sitten, jos tehdään näitä reijityksiä tai kuviointia levyyn, niin nekään ei tarvitse myöskään mitään suojauskäsittelyä. Levyihin on saatavissa myös tällainen Protect Plus-pinnote, eli se on tämmöinen niin kuin läpinäkyvä suojapinnote, joka tulee sitten viimeisenä pinnotekerroksena siihen levyyn. Sillä on 3 erilaista ominaisuutta, eli se antaa lisäsuojaa UV-säteilyä vastaan, se tekee pinnasta niin sanotusti itsepuhdistuvan, eli jos siihen tulee tällaista siitepölyä tai katupölyä, niin sadevesi vie sen sitten mukanaan pois. Ja myöskin graffitit voidaan poistaa sitten levyn pinnasta, ja se ei ole sellainen niin sanotusti kerrasta uhrautuva suoja, vaan se kestää sitten tuollaista niin kuin jatkuvaa puhdistusta tarvittaessa. Vakiokoot on samanlaisia, mihin markkinoissa ollaan aikaisemmin totuttu, eli levyn leveys on 1200. Voidaan myös valmistaa tuo vähän leveämpi, eli tuo 1250 mm-versio. Pituuksia löytyy sitten on tuo lyhyt levy 2500 mm ja sitten on pitkä levy 3050 mm. Jos se on yli 300 neliön kohde, niin meillä on mahdollista tehdä tehtaalla sitten tämmöinen niin sanottu räätälöity vakiopituus. Käytännössä tarkoittaa sitä, että se levyn pituus voidaan tuosta välillä 1700 mm-3050 mm valmistaa ihan sellaisessa mitassa, kun siellä kohteessa tarvitaan. Eli esimerkiksi jos sinne halutaan pituus 1820 mm, niin me voidaan se siinä mitassa valmistaa ja näin voidaan sitten minimoida tällainen mahdollinen hukka siellä kohteessa. Ja tosiaan yllä mainitut koot on meidän vakiokokoja, ja jos tarvii sitten pienempää määrämittaan palasteltua levyä, niin meillä on sitten Suomessa sahauspalvelu, joka sitten paikallisesti palastelee ne levyt sinne kohteeseen. Ja sitten jos me siirrytään katsomaan itse näitä levyjä, niin meillä on tosiaan 6 erilaista levyä tällä hetkellä valikoimassa. Jos lähdetään liikkeelle sieltä vasemmalta alhaalta, niin siellä on se ihan meidän pinnottamaton peruslevy, eli nimeltään Natural. Ja sitten sen jälkeen tulee tämmöinen Nature-tuotesarja, eli siellä on sitten 2 levyä, löytyy Stones ja Woods. Eli tämä tuotesarja tarjoaa sitten tämmöisiä niin kuin luonnollisia pintoja. Ja sitten on myös tämmöinen Design-tuotesarja, siellä on sitten 3 levyä, eli Colors, Metals ja Chameleon. Ja tämä tuotesarja tarjoaa sitten enemmän tällaista niin kuin värikkyyttä ja metallin hohtoa, sävyn muutosta. Ja jos tarkemmin katsellaan sitten näitä levyjä, niin tosiaan lähdetään liikenteeseen tästä ihan meidän
pinnoittamattomasta luonnollisesta peruslevystä nimeltään Natural. Eli kuvassa on näytetty, kun se tosiaan toimitaan sinne kohteeseen, niin se on tuommoinen kellertävä se levy, ja menee noin 6 viikkoa, niin se ikääntyy sitten hiljalleen tuommoiseksi tumman ruskeaksi. Eli se sama efekti tapahtuu tähän levyn pinnalle, mistä aikaisemmin kerroin, että tapahtuu niille sahatuille levyn reunoille. Ja me ollaan myös aloitettu tämä Cradle to Cradle sertifiointiprosessi näille levyille, ja tällä hetkellä meillä löytyy se sitten 2 levylle, ja Natural-levy on sitten toinen näistä, eli se on tosiaan toi Silver-tason sertifikaatti. Tässä on sitten kohteesta kuvaa Ruotsista, tällainen asuintalo, eli siinä on käytetty tätä pinnoittamatonta Natural-levyä, niin on saatu tämmöinen hyvin niin kuin luonnollinen julkisivun ilme aikaiseksi tähän rakennukselle. Stones-levy. Tässä on sitten sellainen niin kuin kivimäinen ulkoasu, ja meillä löytyy sieltä 2 erilaista pintavaihtoehtoa, eli on tämmöinen niin kuin textured stones, eli siinä on semmoinen tekstuuri levyn pinnassa, ja sitten löytyy lisäksi sileitä vaihtoehtoja, eli tämä smooth stones. Jos me kohdekuvaa katsotaan, niin Kotkassa löytyy referenssikohde kulkee nimellä Kotkan kajuuttaja S-Market. Siinä on tosiaan tuossa S-Marketin osiossa käytetty tätä mustaa Stones-levyä, ja siinä on tämmöinen hieno yksityiskohta rakennuksen kulmakohdassa, eli siihen nämä levyt on taivutettu sitten kaarelle tuohon julkisivuun. Siellä on tämän levyn lisäksi käytetty sitten myös noita valkoisia, keltaisia, vihreitä, oransseja sävyjä, eli tämä on sitten meidän peittomaalattua Colors-levyä, ja tosiaan se on tämän S-Marketin lisäksi käytössä myös tuossa taustalla on noin 2 tuollaista asuintaloa tarkoitettu opiskelijakäyttöön, niin se Colors-levy on sitten siellä käytössä. Woods-levy, sieltä löytyy sitten useita erilaisia vaihtoehtoja, erilaisia näitä puusävyjä, ja tässä on sitten Ruotsista kohdetta, eli siinä on tuossa ikkunoiden ympärillä käytetty tätä levyä. Siinä on myös tehty tuollainen yksityiskohta, eli levyjä on sitten niin kuin uritettu, ja siinä näkyy sitten se, kuinka se uritus on ikääntynyt sitten tuommoiseksi niin kuin tummanruskean sävyiseksi. Myös kiinnike näkyy siinä levyssä, eli siinä näkyy, että nuo kiinnikkeet toimitetaan sitten aina sen levyn pinnan sävyyn kanssa yhteen sopivina. Ja tuossa on sitten vähän isompaa kohdetta tuolta Briteistä, eli täällähän on sitten taannoin tapahtunut se mittava ja ikävä tällainen kerrostalon tulipalotapaus, ja tästä syystä johtuen siellä nykyään sitten suositaan julkisivussa tällaisia niin kuin paloturvallisia vaihtoehtoja, ja siitä syystä Rockpanel julkisivulevy on sitten niin kuin oiva vaihtoehto sinne tuotteeksi. Colors-levy on meidän peittomaalattu levyvaihtoehto. Tästä meillä löytyy sitten niin sanottuja vakiosävyjä, eli on tällaiset standard-sävyt ja sitten on special-sävyt. Siellä löytyy kattava valikoima erilaista RAL-sävyä ja NCS-sävyä. Jos näistä ei löydy sopivaa sinne kohteeseen, me voidaan sitten toteuttaa lähes mikä tahansa RAL- tai NCS-sävy tällaisena niin kuin custom-sävynä. Ja tämä on myös se meidän toinen levy, mille sitten löytyy tämä hopeatason Cradle to Cradle sertifikaatti. Tässä on kohteesta kuvaa Saksasta, eli vähän tämmöistä värikkäämpää kohdetta. Tuossa on myös laitettu noi vaakasaumat juoksemaan vähän eri tavalla. Tässä on sitten alankomaista kohdetta, ja tähän on tehty sitten tuollaista perforointia levyihin. Ja sinne on sitten ledit asennettu taustalle, eli tuosta näkee sitten kuvista, eli pimeällä ja hämärällä ne sitten ledit paistaa sieltä perforointien läpi. Tässä on korjauskohdetta sitten tuolta Lahdesta. Ja tässä tosiaan pääsävynä toimii perus valkoinen ja pari tehostesävyä sinne löytynyt myös. Ja tässä kohteessa urakoitsija sahasi levyt määrämittaan työmaalla, ja pieni määrä siitä aiheutui sitten tällaisia hukkapaloja, niin ne tosiaan palautui meille sitten meidän Rockcycle-kierrätysjärjestelmän kautta takaisin meidän tuotantoon, ja niistä sitten
sulatettiin ja käytettiin sitten uusien Rockwool-tuotteiden valmistukseen. Tässä on sitten toinen korjauskohde tuosta Helsingistä Kalliosta. Ja tämä on sitten se meidän yhteiskohde, josta Miika mainitsikin tuossa esityksessään. Eli tässä on sitten nämä Rockpanel-levyt on kiinnitetty tuohon Sto Ventro X rankajärjestelmään. Ja tässä on kadun puolella sitten pääsävynä toi meidän valkoinen sävy ja sisäpihan puolelle löytynyt sitten pääsävyksi vihreää sävyä ja siellä on ikkunoiden väleissä sitten harmaata sävyä käytetty tehosteena. Tässä oli sama juttu kuin edellisessä kohteessa, eli levyt sahattiin määrämittaan työmaalla ja hukkapalat palautui meille sitten tämän Rockcycle-kierrätysjärjestelmän kautta. Tässä on sitten esimerkki kohdetta tällaisesta, jos halutaan toteuttaa sitä kuviointia levyn pintaan. Eli kohde on tuolla Irlannissa, tällainen koulukohde. Siinä näkyy sitten, että se kuviointi on tosiaan ikääntynyt tuommoiseksi tumman ruskeaksi. Eli se CNC:llä tehdään se kuviointi, semmoinen 2 milliä syvä ura. Ja oikeastaan siinä on sitten mielikuvitus rajana, että minkälaista kuviota siihen haluaa toteuttaa, minkälaista tarinaa siinä julkisivussa halutaan kertoa, niin me pystytään se siihen sitten toteuttamaan. Metals-levy, eli täällä on sitten tämmöinen metallimainen ulkoasu tällä levyllä, ja sieltä löytyy sitten 2 erilaista pintaa, eli Elemental-sävyt on tällaisia vähän niin kuin tasasävyisempiä vaihtoehtoja, ja sitten meillä löytyy Advanced-sävyjä, ja näissä on sitten tarkoituksella haettu sellaista niin kuin sävyvaihtelua siihen levyn pintaan. Ja jos katsotaan kohdekuvaa, niin tässä on yksi tämmöinen esimerkki kohde Belgiasta. Eli ihan tällainen kultainen sävy löytyy myös, eli nimeltään Yellow Gold. Ja tässä kohteessa on laitettu sitten nuo pystysaumat juoksemaan vähän eri tavalla. Ja viimeisenä vaihtoehtona meillä on sitten tällainen Chameleon-levy, eli nimensä mukaisesti tällainen niin kuin kameleontti, eli se muuttaa sitä sävyään sitten sen valon ja katselukulman mukaan. Eli meillä on niin kuin 4 erilaista sävyvaihtoehtoa, ja jokainen näistä muuttaa sitten omalla ainutlaatuisella tavallaan sitä sävyä. Ja tässä on sitten referenssikohdetta Saksasta. On haluttu laittaa sitten koko julkisivuun tämä Chameleon-levy, se muuttaa siinä sävyään. Tai sitten meillä on tuossa toinen kohde tuosta Briteistä. Eli tässä kohteessa suurin osa julkisivusta on tehty sillä meidän peittomaalatulla Colors-levyllä, mutta sinne on sitten sinne ja tänne ripoteltu tätä sävyä vaihtavaa Chameleon-levyä, eli se toimii sitten tuommoisena niin kuin tehosteena siellä osassa julkisivua. Ja jokaisella näistä levyistä, mikä käytiin läpi, niin niillä on aina semmoinen niin kuin vakiokiiltoaste, missä ne toimitetaan. Mutta jos on tuommoinen yli 300 neliön kohde, niin sitä voi kustomoida sitä kiiltoastetta. Eli esimerkiksi tämä äskeinen Chameleon-levy, joka katsottiin, niin sen vakiokiiltoaste on korkea kiilto. Niin se voidaan sitten kustomoida, että jos se halutaankin, että se on niin kuin mattapintainen, niin se voidaan tehdä sitten kiiltoasteeltaan matta sinne kohteeseen. Eli tämmöinen vaihtoehto löytyy myös. Kiitän tässä vaiheessa näiden tuotteiden osalta. Ja tosiaan suomenkielinen nettisivu rockpanel.fi meiltä löytyy sitten tälle julkisivulevylle. Sieltä voi tilata mallipaloja. Siellä on kaikki mahdolliset tiedot levystä, dokumentit, BIM-objektit. Siellä on myös tällaisia niin kuin detaljeja, mitä käytetään sitten yleisesti samoja detaljeja kaikissa markkinoissa, mutta me ollaan tehty sitten omat tämmöiset niin kuin Suomen rakentamistapaan ja Suomen markkinaan soveltuvat detaljit, eli meillä löytyy detaljit puurankaan, teräsrankaan, alumiinirankaan, sitten meillä löytyy lisäksi tämmöinen EI30 parvekeväliseinen ratkaisu, ja ne me ollaan laitettu sitten tuonne meidän Rockwoolin nettisivuille, eli osoitteessa rockwool.com/fi. Eli voin vilauttaa tuosta, jos te menette sinne sitten katsomaan, niin tosiaan yläpalkista valitsee aluksi dokumentit ja työkalut. Sen jälkeen siellä on sitten kohta detaljit ja työselostuspohjat. Ja sieltä päästään tänne, eli vasemmalla näkyy sitten siellä on Rockpanel ja siellä on parvekeväliseinät, niin näistä kohdista löydät sitten nämä niin kuin suomenkieliset detaljit. Jes, kiitos kaikille paljon mielenkiinnosta. Eli tällaista tuotetta meillä löytyy tällä kertaa.
Ja tosiaan, jos tulee mitä tahansa kysymyksiä tai voidaan olla avuksi projekteissa, niin olkaa yhteyksissä, mielellään autetaan niiden osalta. Me toivotaan tässä vaiheessa kaikille mukavaa päivänjatkoa ja palaillaan taas asiaan. Kiitoksia. Yes, kiitti. Moi moi. Moi moi!